Kotoutuminen määritellään yleisesti kaksisuuntaiseksi prosessiksi, jonka tavoitteena on se, että maahanmuuttaja kokee itsensä täysivaltaiseksi yhteiskunnan jäseneksi. Nyt kuulemme kaksi tarinaa siitä, mitä tämä prosessi voi ihmisen elämässä oikeasti tarkoittaa. Olen Shawsan Qasemi, iranilainen, 32-vuotias, olen syntynyt Bushehrista ja mun äidinkieli on persia. Täällä on mun kuva, ensimmäinen luokka peruskoulussa ja silloin meillä on ollut ylipäässä koulussa. Mä oon Takura Matsuetu, olen 32-vuotias zimbabwelainen mies. Olen syntynyt Hararessa ja olen toisen Tampereen kaupungilla tällä hetkellä. Ja tässä mulla on kuva, jossa näkyy mun äiti ja mun pikusisko. Ja vuonna oli 91 ja oli myös ensimmäinen luokassa silloin. Kun ensimmäinen kerta, kun mä tulin Suomeen, oli kesä. Ja sitten kun mä muutin tänne, oli helmikuussa ja oli talvi ja oli pimeä ja olin yksin, tuntui. Paitsi mun vaimo oli myös mukana, minun kanssa, mutta oli vähän pelottava. Mutta mä olin aika positiivinen. Ei ollut lähellä niin kuin tukiverkostoja, että pitää rakentaa kaikki uudestaan. Perhe on Etelä-Afrikassa, kaverit ovat kaukana ja pitää oppia uusi kieli ja kaikki. Että se oli todella vaikea. Vuonna 2008 olemme muuttuneet Suomeen Turkista. Ja sitten silloin on ollut aika vaikea aika, kun oli uusi elämä kokonaan. Eli uusi kulttuuri, ruokaa, ilmaa, kieli, kaikki oli uutta meille. Ja opiskelukin oli vaikea, koska piti käydä joka päivä Torniossa Kemiin ja Kemistä takaisin Tornioon. Ja vielä emme saaneet, mitä olemme toivoineet. Eli esimerkiksi mitä neuvomme tarvittiin silloin koulutuksen reitin löytämme, eli mistä saadaan parempi koulutusta. Niitä emme saaneet riittävästi. Ja sitten vuonna 2010, kun silloin muutettiin Torniosta Tampereelle, silloin oli vähän parempi aikaa, kun saatiin koulusta ja sosiaalityöntekijöiltä aika paljon neuvoa ja kaikenlaista tietoja. Ja sitten taas romahti, kun oli vähän sellainen aika, että mitä nyt, mistä saadaan enemmän koulutusta. Ja sitten mä saan sitten päästä lähihoitajakoulutukseen ja sitten valmistun vuonna 2012 lähihoitajaksi. Sitten en saanut työpaikka ja olin työttömänä yli 6 kuukautta. Se oli aika huono aika mulle. Ja takaisin, kun saan työpaikka ja olen ollut 2 vuotta työssä, se oli aika huipuaikaa. Ja taas romahti, kun isäni on nukkunut pois. Ja sen jälkeen mä pääsin takaisin opiskelemaan tällä ala, mitä mä tällä hetkelläkin opiskelin sairaanhoitajaksi. Vuonna 2012 mä muutin Suomeen. Ja mä olin, kaikki oli aika neutraali, kun näky siellä, että ajattelin, että mä puhun ruotsia, mulla on koulutusta yliopistosta ja että mä pärjään Suomessa ilman että mä tarvitsen niin kuin tehdä paljon. Mutta selvisi sitten vähän aikaa, että mä en pärjää Suomessa ilman suomen kieltä. Sitten mentiin kävelyllä mun vaimon kanssa ja löydettiin semmoinen paikka, jossa tarjotaan maahanmuuttajille neuvonta. Ja sieltä he kertoivat sitten, että pitäisi mennä TE-toimistoon, pitäisi mennä TE-toimistoon ja rekisteröityä työnhakijaksi. Ja sieltä saat apua ja sieltä se kotoutumisprosessi alkaa.
Mä menin sitten TE-toimistoon. Siellä he tekivät sitä alkuhaastattelua. He tekivät minulle kotoutumissuunnitelmaa. Ja sitten mä sain se suomen kielen opiskelupaikka onen kielestä. Sitten se nousi, koska mä pääsin sitten kouluun opiskelemaan suomen kieltä. Ja siellä oli kiva myös nähdä, että oli muita koulutettuja ihmisiä samassa paikassa, jotka olivat samassa tilanteessa kuin minä. Joo niin, sitten valmistuin vuonna 2013. Mä sain työharjoittelupaikan. Mä sain myös toinen työharjoittelupaikka siellä samassa paikassa, missä mä olin mennyt silloin alussa, saadakseni neuvonta. Ja sen jälkeen mä sain työpaikan sieltä mä sain työpaikka ja sitten mun työsopimus loppui joskus vuonna 2014, sen takia siellä on semmoinen dippi siellä. Ja silloin mä pääsin sitten Punainen Ristin töihin työskentelemään ohjaajaksi ja sitten pakolaissihteerinä alaikäisyksikössä vastaanottokeskuksessa. Ja vuonna 2016 mä sain kutsua tulla takaisin mun vanhan työpaikan ja vakituisella sopimuksella. Ensimmäinen on mun perhetuki. Ja sitten kaikki opinnot, mitä opettajat ovat opettaneet meille. Esimerkiksi valmentava kurssilla, missä olen käynyt Tampereella. Ja vielä sosiaalityöntekijän apua. Saan häneltä aika paljon tietoja ja neuvoa ja kannustamista ja kaikenlaista. Joo, mulla on varmasti ihan sama, että kaverit, perhe, tukiverkostot, näitä sosiaalipalvelut on auttanut tosi paljon. Mutta myös mun perhe myös kotimaassa on auttanut paljon, koska mä soitan sinne silloin, kun mä tarvitsen vähän niin kuin motivaatioa ja kaikki. Että kaikki on auttanut omalla tavalla. Kaikki eniten koulutuksesta, erityisesti valmentava kurssilta, olen saanut aika paljon tietoja Suomen historiasta, Suomen kulttuurista, ruoasta, kielestä ja kaikenlaista. Että silloin kun mä tulin Suomeen, kun mä olin koulussa, suomen kielen koulussa, ja silloin kun sain kavereita ja tuttuja, ja sieltä mä opin varmasti eniten. Kyllä. Joo, kyllä. Mä oon vielä matkalla ja kyllä tuntuu, että olen kotoutumassa. Se viimeinen pätkä on se, että yhteiskunta myös pitäisi hyväksyä, että olemmeko jo osa heidät ja sitten olemme ihan kotoutuneet. Ehkä tämä taulu itse olen maalannut. Ja täällä näkyy enkeli, joka on makannut puussa. Eli mä toivon, että voisin oman alani kautta, eli hoitajana pystyisin luomaan rauhallinen maailma tai elämää ihmisille, erityisesti lapsille. Tässä on tämä pieni aivorivakkuna, jossa on tämä eland, mikä on mun totemieläimen. Ja mä halusin, tai toivon sitten tulevaisuudessa, että mun lapset säilytävät osa minun kulttuurista ja myös ota se hyvä sieltä ja hyvä täältä ja tehdään meidän perheelle semmoinen hyper culture, jos mä sanotaan se näin. Ja myös niin kuin kotona, että myös meidän pieni yrityksen kanssa. Oli kahden vuoden ensimmäisen aikana oli meille aika suuri
iloa, kun esimerkiksi kaupassa myyjää ymmärtävät, miten me puhumme suomen kieltä ja mitä me pyytämme. Ja hän hienosti vastasi meidän kysymyksiin. Ja siitä se lähti, että kyllä mä onnistun ja ei ole mitään sellaisia juttuja, jotka voisi sanoa, että tämä ei onnistu ikinä. Ei sellaisia asioita ole olemassa maailmassa. Aina sanotaan, että kaikki onnistuu ja siitä pärjätään. Kodottumista helpottaisi, jos suomalaiset ja ihmiset, jotka ovat muuttaneet Suomeen, maahanmuuttajat, pääsisivät tehdä enemmän asioita yhdessä ja keskustella enemmän. Silloin me saadaan ihmiset ymmärtävät toisiaan ja myös niin kuin, luodaan tilanteita, joissa me voitaisiin niin kuin, rakentaa yhdessä. Se oli tosi hyvä, positiivinen ja...